Minun nimi on Heti Privits ja edustan Ronald Päksön säätiötä. Tänään meillä on ilo ja kunnia haastatella Heikki Sonnista Teract Technologiesista. Tervetuloa Heikki. Voisitko sä kertoa vähän sun taustasta ennen Teract Technology perustamista? Kiitoksia. Mukava olla täällä. Mä oon mualaispoika Kuopion takkoon. Oikein stereotyyppinen insinööritausta, eli mun pojan rassattu jo pienenä poikana. Dippatyön tein maalasjuomalle panimon vesi- ja energiataloudesta, mutta niin sen jälkeen aika pian siirryin puolustusteollisuuden teknologiatoimittajalle, eli Andritzilla olin toistakymmentä vuotta, eli oli selluteollisuuden sellutehtaan alkupään teknologioita kauppaamassa, ja sen jälkeen Artekilla, missä toimitettiin toistakymmentä vuotta siellä toimarina, tehtiin sahateknologiaa, sahalaitteita pääosissa vientiin. Jonka jälkeen sitten, kun jäin sieltä pois, noin 10 vuotta sitten eläkkeelle, niin on nyt ollut oman yrityksen tiimoilta ollut kehittämässä tätä hidaspyrolyysiä ja hiilensidontaa, missä nyt ollaan tänä päivänä ollen Teract Technologiesilla. Mistä tuli idea perustaa Teract Technology ja mitä sinua inspiroi tekemään sitä? Aloitimme vuosituhannen alussa, eli noin vuonna 2000 kehitettiin teknologiaa lämpöpuutekniikkaa, eli termovuoditekniikkaa, missä on sahatavara lämpökäsitellään noin 250 asteessa, jolloin saadaan sen ominaisuuksia parannettua. Ja tavallaan silloin, kun jäin Artekilta pois parin kaverin kanssa, sitten havaittiin silloin niin kuin tavallaan kysyntää bioenergian jalostamiseen, missä niin kuin haketta lämpökäsitellään ja se saadaan sopivaksi hiilen seassa polttoon, jolloin me perustettiin tämä Tore Oy, joka lähti kehittämään ihan tältä perustalta, mitä oli ollut Thermowood sahatavaran lämpökäsittelytekniikkaa, niin sen jatkoksi noin 300 asteessa lämpökäsitellään haketta, jolloin se sopii polttoon hiilen kanssa. Sitä kutsutaan torrefioniksi. Miten kaikki tämä prosessi, jos sä mietit sitä alkuaikaa ja missä me ollaan nyt, mikä siellä on kaikki tapahtunut siellä prosessissa? Eli niin meidän itse asiassa liikeidea oli pitkälti se, että myydään teknologiaa Venäjälle ja sieltä myydään polttoaineita Saksaan. Mutta sitten tuli tämä Krimin valtaus ja sanktiot päälle ja muuta, että se koko idea oikeastaan tappoi. Puhumattakaan nyt tämä viimeinen Ukrainan sota, mikä lopetti kaikenlaisen toiminnan Venäjän suuntaan. Niin sitten alkoi tulla kysyntää tavallaan tälle hiilen sidonta-asialle. Että ruvetaan sitä, että mennään lämpötilassa ylöspäin, sinne 500 asteen ylikin, jolloin me saadaan tämä biomassa muutettua pysyvään muotoon, jolloin sitä voidaan käyttää maanparannukseen ja ilmakehästä kerättyä hiilidioksidia saadaan pysyvästi varastoitua maaperään. Eli nyt ollaan niin kuin tavallaan edetty tästä puun jalostamisesta siihen, että ei jalosteta varsinaisesti puuta, vaan tehdään biohiiltä, jonka avulla voidaan varastoida hiilidioksidia maaperään, poistaa ilmakehästä ja varastoida sitä maaperään. Voisitko kuvata teidän innovaation kehitysvaiheita ja mihin kaikkeen teidän innovaatiota voisi soveltaa? Kyseessä on siis pyrolyysi, hidas pyrolyysi, mikä on sinänsä tunnettu prosessi ollut jo pitkään ja käytössä on tällä hetkellä markkinoilla laitoksia, mitkä pystyy sitä suorittamaan. Ja tämä meidän innovaation ydin on siinä, että se prosessi on jaettu useampaan lämpötilavyöhykkeeseen ja joka vyöhykkeestä otetaan ne lauhteet erikseen, jolloin kun me saadaan sieltä alkuvaiheessa on ne herkimmin haehtuvat aineet ja mitä korkeammalle lämpötilassa mennään, niin siellä tulee sitten erilaisia hiilivetyjä, joita voidaan käyttää eri käyttökohteissa. No, tässä prosessin tuloksena, niin kuin sanoin, niin syntyy 3 eri fraktiota, eli on tämä kiinteä biohiili ja sitten on nämä erilaiset kondensaatit ja tämä lauhtamoton synkkaasu. Biohiilen käyttö se on nyt hakemassa uomiaan, mutta tällä hetkellä se olisi lähinnä menossa maanparannukseen, koska on varsinkin Keski-Euroopassa on niin kuin maaperä on köyhtynyt hiilestä. Suomessakin on alueita, missä sillä pystytään maaperää parantamaan. Sitä voidaan käyttää sementin korvaajana betonilisäaineena ja sitten erilaisia maataloudessa esimerkiksi jonkun lannan metanipäästöjen vähentämiseen ja niin edelleen. Mutta tämä nyt on tutkimuksen alla se käyttökohde, missä sitä tullaan hyödyntämään. Sen oikeastaan se yksi merkittävimpiä tavallaan käyttökohteita on se, että sen avulla
saadaan ilmakehän hiilidioksidi ja muut. Kasvien kautta se muuttuu kiinteäksi aineeksi ja tämän prosessin avulla se saadaan pysyvään muotoon, jolloin se säilyy maaperässä satoja ellei tuhansia vuosia. Sitten nämä nestemäiset fraktiot on potentiaalisesti arvokkaita raaka-aineita erilaisten uusiutuvien polttoaineiden valmistukseen, biopohjaisten muovien, biopohjaisten liimojen valmistukseen löytyy sieltä raaka-aineita. Niin kuin mä sanoin, niin näitä voidaan käyttää hiilensidonnan välineenä, johon nyt on tulossa tavallaan ansaintalogiikkajärjestelmä niin, että tälle biohiilelle muun muassa Puro.Earth myöntää tämmöisiä sertifikaatteja, jonka jälkeen niillä voidaan käydä kauppaa. Eli yritykset, mitkä haluavat kompensoida päästöjään, niin ne voivat ostaa näitä hiilikrediittejä ja sitä kautta niin kuin laskea parantaa omaa hiilitasettaan. Missä vaiheessa, me puhuttiin viimeksi keväällä, että missä vaiheessa on teidän Torrefionti-hanke Intiassa? Ja voisitko sä kertoa tästä projektista lisää? Intian sähköntuotannosta lähes 100% tulee fossiilista, eli ne polttaa hiiltä. Ja siellä on niin kuin nyt havahduttu siihen, että jotakin heidänkin tarvitsee tehdä. Ja muun muassa Intiassa erilaisia biomassoja, mitä ei nyt hyödynnetä, niin syntyy laskentatavasta riippuen 500 000 miljoonaa tonnia vuodessa, mitkä joko poltetaan pellon reunalla tai ne jätetään mätänemään ja tuottamaan metania. Ja nyt meillä on siellä käynnistynyt hanke, jossa on suunnitteluvaiheessa, missä paikallinen yksi suurimpia puuvillan jalostajia haluaa lopettaa hiilenpolton. Heillä on kunnianhimoinen tavoite 27 olla hiilivapaita, siis eivät lopettaa hiilenpolttoa. Ja heidän kanssaan ollaan nyt ihan loppusuoralla neuvotteluissa, että niin ruvetaan sen puuvillan päistärettä torrefioimaan, jolloin he voivat sitä lisätä hiilen sekaan. Ja tavoitteena on, että silloin 27 saataisiin pääosa heidän fossiilisesta hiilestään korvattua torrefioidulla biomassalla. Ja kaikki se torrefiointiprosessi on se, mikä tulee sitten teille, mikä te tarjoatte. Kyllä, meidän ohjeetimme, meidän patenttimme, he rakentaa sinne, on paikallinen insinööritoimisto suunnitellut ja siellä paikallinen konepaja rakentaa sen laitteistoa ja ollaan siinä konsulttina, että viedään sinne myös tätä kokonaisprojektiosaamista liittyen biomassan käsittelyyn. Ja sama, mitä me keväällä, missä vaiheessa keväällä olitte, oli se EUn sertifioinnin saanti, että miten se on edistynyt. Aikataulujen mukaan ensi vuonna pitäisi tapahtua EU:ssa hyvinkin paljon, jolloin tulisi niin kuin standardi biohiilelle, eli minkälaatuinen biohiili kelpaa hiilensidontakrediittien pohjalle. Ja myös pelisäännöt sillä, miten sillä käydään kauppaa. Ja vuonna 2027 ymmärtääkseni on tulossa jopa tietylle teollisuuden aloille velvoite kompensoida omia päästöjä, jolloin tämä ensi vuoden aikana tavallaan tämä tilanne tällä hiilensidonta-teknologia-alueella pitäisi muuttua ihan perusteellisesti. Ja mitä se teille tulee muuttamaan, kun te saatte sen sertifikaatin? EUhan on sitoutunut tämä Fit for 55, eli vuonna 2030 pitäisi saada 55% päästöjä vähennettyä, olikohan se vertailuvuosi 90. Ja nyt alkaa näyttää jo siltä, että se ei missään nimessä tule toteutumaan. Muun muassa Saksa on edelleen siirryt 7% fossiilinen, eli kaiken Grüne Wende ynnä muista kohusta huolimatta, niin nehän ei ole muut kuin Suomi ja Ruotsi ole tehnyt paljonkaan tämän asian eteen. Niin tulee olemaan välttämätöntä enempi ja enempi ottaa käyttöön myös hiilensidontaa, kun päästöjä ei pystytä vähentämään siinä tahdissa, kun on tahtotila ollut, silloin kun muun muassa Pariisin sopimusta allekirjoitettu. Ja jos tämä kaikki menee niin kuin nyt odotusarvo on tässä bisneksessä, niin ensi seuraava vuosi tulee ratkaisevasti lisäämään kysyntää hiilensidonnalle ja tälle teknologialle. Minkälaisia haasteita teillä on tullut vastaan matkan varrella? Ja miten olette näistä selvinnyt? No se on oikeastaan tämä normaali, kun tehdään jotakin uutta. Niin se on tämä umpihankessa vaeltaminen, saada se ensimmäinen teollinen referenssi. Mehän on sen verran saatu aikaan, että niin ei ihan pelkkien PowerPointien kanssa olla nyt menossa, vaan meillä on Kuopiossa Kuopion yliopiston tai Itä-Suomen yliopiston Kuopion kampuksella
ja paikallisen ammattikorkean käytössä on tämmöinen 100 kiloa tunnissa, noin merikontin kokoinen laitos on käytössä. Mutta siitä on kuitenkin matkaa vielä teolliseen referenssiin. Ja mikä on musta Suomessa tällä hetkellä ehkä se yleisongelmakin, että silloin kun ollaan ideatasolla, kun ei ole sitä teollista referenssiä, niin oikeastaan nämä pääomasijoittajat, tämmöiset institutionaaliset pääomasijoittajat eivät lähde mukaan, kun on olemassa vielä tekninen riski. Siinä kuitenkin, vaikka avustusprosenttikin on 4-50 kieppeleen ilmeisesti, niin silti tarvitaan minimissään 1 miljoona niin riskirahaa. Ja sen löytäminen on osoittautunut aika hankalaksi. Kun kaikki menee niin, kun te olette sitä toivonut, että millaiset on teidän näkymät 3-5 vuoden päähän? No, jos uskotaan poliitikkojen puheita, niin ne on ihan mahtavat. Niin, sitä aina on. Mutta jos poliitikkojen puheet Euroopassa pitävät ja Pariisin sopimuksen mukaan aletaan elää, niin hiilisidonnalle puhutaan miljoonista tonneista vuositasolla, kun pitäisi pystyä rakentamaan uutta kapasiteettia. Ja jos kaikki toimii niin kuin nyt ainakin Kuopiossa on siinä minimittakaavassa toiminut, niin maailma näyttää ihan hyvältä. Ja todella niin kuin potentiaali on iso. Mikä on ollut Brunel Backstrom säätiön rooli teidän innovaatiosi edistämisessä? No se tuli juuri oikeaan aikaan, eli me olin silloin saatu niin kuin kotimaan patenttihakemus jätettyä ja sitten tuli niin kuin aika saada kansainvälisiä patentteja liikkeelle ja ilman tätä avustusta niin meillä tuskin olisi pylly kestänyt. Se on kuitenkin 10 000, varmaan 20 tonnia, mitä on käytetty kansainväliseen patentointiin. Niin saatiin ne patenttihakemukset päivitettyä tai laajennettua kansainvälisiksi. Siitä riitti myös, silloin oli tuo kansainvälinen konferenssi, olikohan se Ruotsissa vai missä, niin sekin niin kuin päästiin sinne paikan päälle. Tämä auttoi myös siinä ja luomaan kansainvälisiä kontakteja. Mikä säätiö voisi tehdä eri tavalla, että tukee suomalaista innovaatiota ja innovaation kehitystä? On niin kuin mekin ollaan, niin kuin meillä on innovaatio, tarvitaan kansainväliseen patentointiin raha ja tähän ihan toiminnan alkuvaiheessa niin on tosi vaikea löytää rahoitusta, kunnes on se ensimmäinen teollinen referenssi. Ja kun toisaalta tiedetään, että siinä vaiheessa olevista yrityksistä murto-osa onnistuu. Eli tarvitaan todella tämmöistä aitoa riskirahaa, mikä kestää sen, että niin se homma kaatuu. Eli jotta me niin kuin Suomessa saataisiin niitä liikkeelle, niin niitä pitäisi olla vaan enemmän näitä tämän tyyppisiä startuppeja kuin mekin ollaan. Ja niiden alkuvaiheen, missä päästään muutamalla 10 tonnilla, päästään niin kuin jo muun muassa kansainvälinen patentointi tai vastaavaa perustyötä tekemään. Meillä onneksi meidän patenttiasiamies vihjasi teistä. Muuten en ollut kuullutkaan, että ehkä siinä niin kuin markkinointiin kannattaisi satsata. Olisiko vielä jotain, mitä me voisi? Tuntuuko sulle, että sä tavallaan, mitä te teette, että olette vähän yksin niiden asioiden kanssa? Tai tuleeko joskus tämmöinen fiilis, että voisi olla ihmisiä, kenen kanssa keskustella niistä asioista ja ehkä jos saada lisätietoa, että mistä voisi hankkia lisärahoitusta tai ylipäätänsä sellaista, mikä loisi sellaista, toisi teille enemmän motivaatiota? No me ollaan ehkä siinä mielessä poikkeavia nuoria, kun ei olla niin nuoria. Mä oon partnerin kanssa olla samanlaisia. Meillä alkaa nyt kontakteja olla vähän vähintäänkin riittävästi. Että me ei ehkä semmoista koeta tarpeen, mutta sanotaan, että kun tännehän pitäisi pystyä houkuttelemaan lisää nuoria. Ja siellä se varmaan voisi olla hyvä idea. Millaisia neuvoja antaisit nuorelle, joka harkitsevat innovaattorin tai yrittäjän uraa? Uusien asioiden parissa touhuaminen on todella mielenkiintoista, mutta siinä niin kuin sanoisin vihjeenä nuoremmille, että mitä on tässä matkan varrella oppinut, että niin ensimmäinen kysymys oikeastaan, kun sulla on idea, mitä haluaisit lähteä viemään eteenpäin, niin pitää huolellisesti analysoida, että kuka on se, joka maksaa viulut. Eli se maksava asiakkaan analysointi. Koska se on monesti unohtuu, kun innostuu jostain tekniikasta ja loppupelissä sitten, vaikka se on kuinka mielenkiintoinen omasta mielestä ja se voi olla monen muunkin mielestä mielenkiintoinen, mutta se maksuhalu, mistä sitä halutaan maksaa, niin ei ole riittävä. Ja toinen, mikä kannattaa miettiä hyvin aikaisessa vaiheessa, ennen edes kun lähtee mitään IPR:ää suojaamaan, on se, mikä on se ansaintalogiikka.
lähdetäänkö myymään palveluna kuukausimaksulla vai myydäänkö laitetta vai lisenssiä vai. Eli nämä perusraat talousasiat käydä läpi riittävän aikaisessa vaiheessa, koska se vaikuttaa myös tähän, miten sitä lähdetään suojaamaan ja miten lähdetään viemään eteenpäin. Joo, eli tässä näkyy nyt tämän prosessin periaate, mitä me toteutetaan tässä hidaspyrolyysissa. Eli tästä tulee raaka-aine sisään, mikä on esikuivattu, tulee ensimmäiseen vaiheeseen ja tämä meidän innovaation, siinä on kaksi perusasiaa. Toinen on se, että se on jaettu vyöhykkeisiin ja toinen on sitten se, että se lämmönsiirto tapahtuu kaasun pakotettuna virtauksena. Eli täällä on puhallin, mikä puhaltaa tänne biomassapatjan alle. Ja sitten on patteri, mikä lämmittää sitä kaasuvirtaa ja sitä kautta saadaan turbulentti lämmönsiirto. Lämmönsiirto turbulentin kaasuvirtauksen avulla. Ja se on jaettu useampaan vyöhykkeeseen, jolloin me saadaan se tavallaan nämä pyrolyysin sivutuotteet, eli pyrolyysin kaasut lauhdutettua eri lämpötiloissa erikseen. Ensimmäinen vaihe on noin 300 asteeseen, jolloin nämä kaikkien herkimmin haihtuvat aineet haihtuu siitä tuolta pois. Siinä on iso osa siinä vaiheessa vettä. Seuraavassa vaiheessa tulee enempi puhtaampia hiilivetyjä. Ja tämän ydin on siinä, että ne hiilivedyt on puhtaampia, kun ne otetaan eri vaiheessa erikseen. Lämpötilathan tässä menee karkeasti niin, että ensimmäisessä vaiheessa on 300 suurin piirtein, sitten 4,5 ja 5,5 astetta, jolloin me saadaan muutettua biomassa pysyvään muotoon, jolloin se voidaan käyttää hiilensidonnassa. Tämä oli kaavio ja sitten tässä näkyy se miltä se elävässä näyttää. Ja ne mittasuhteessa sen verran, että tämähän on luokkaa 20 metriä pitkä, 4-5 metriä leveä, että se on puhutaan pyrolyysilaitoksesta. Kiitos tosi paljon Heikki. Ilo on minun puolellani kokonaan. Kiitoksia. Inspiroivasta haastattelusta ja meidän säätö toivoo teille mahtavaa menestystä ja kasvua. Kiitoksia. Kiitos paljon.